No niin, tässä justiin, niin kuin mä sanoin, että mä oon käynyt suihkussa ja tuossa justiin kuulin jotain rapustaa, jotain ääntä, mä menin kattoon. Kiitos nyt lahjoituksesta, kiitos lahjoituksesta ja yhteiskuva oli ihan jees. Niin kattokaas, mitä tapahtuu. Täällä pitää laittaa valoja, niin näkee, mitä täällä on tapahtunut, kattokaa. Näytetään se täältä päin. Mitä täältä tapahtuu, niin kattokaas, mitä lahjoituksena tuli. Ai, ai, ai. Kolme koria vissyy. Nyt kyllä voin sanoa, että iso kiitos. Voin sanoa semmonen iso kiitos, että huhu, ja vielä kerran. Mä en osaa sanoa muuta kuin, nyt mä kiitän. Nyt mä en osaa muuta kuin kiittää. Mä sanon 5/5. Tässä on ehkä top 10-listan yksi parhaimpia taas pitkästä aikaa lahjoituksia. Se yksi kori, mikä tuli, sekin oli ihan jees. Mutta nyt niitä tuli kolme. Kolme koria vissyä. Että voin sanoa, että nyt on kyllä, nyt en osaa kyllä kiittää. Nyt mä en osaa muuta sanoa kuin, mä en tiedä, miten mä nyt tämän sanoisin. Iso kiitos. Pahoittelen vaan, kun mä olin suihkussa ja muutenkin en kuullut tuohon, kun noi tuli tuohon oven taakse, niin pahoittelut siitä, mutta silti 5/5. Voi morjes. Nyt menee sanottomaksi. Ja tää on sitä vielä tätä alkuperäistä vissyä. Just tätä Hartwallin, tätä lasipullossa, mitä mulla aikaisemminkin oli. Just tätä perinteistä alkuperäistä vissyä, niin nyt näistä olisi sitten kolme koppaa tällaista lasipullossa. Että voin sanoa, että nyt niin. Voi morjes, nyt on pakko kiittää. Mä en muuta osaa sanoa, kun mä en tiedä kuinka mä olisin nyt. Että ei voi muuta sanoa kuin vielä kerran, 5/5, ehdottomasti. Näihin kuviin ja näihin isoihin tunnelmiin. Nyt mä oon ihan sanaton nyt. Nyt mä en tiedä, miten mä olisin tässä nyt. Nyt on niin, että huhhuh, ja vielä kerran huhhuh. Näihin kuviin ja näihin isoihin tunnelmiin. Nyt on 5/5, ehdottomasti.